Palo on 10 kilometriä. Tänään on illalla 8:00 lain numerolapun tuosta paviljongista. Ja menin kotiin vielä työpäivän jälkeen. Uutuutena annettiin tämmönen valo mukaan, jonka voisi laittaa kenkään kiinni. Tuli joko laitettua kisaa, mutta ehkä verryttely sitten. Mieltähän se näyttää pimeässä. Tämmönen valo. Heikkinen Rinne kaksikko. Joonas Rinne on antanut loistavaa vetoapua Herkko Heikkiselle. Ja Kuokkalan esinäiskoulu Heikkinen tulee tässä tekemään kovan ajan. Mennään alle 17 minuutin. Kyllä mennään. Herkko Heikkinen on poikien 7-luokan voittaja. Kädet ylös voiton merkiksi. Päivä. Se on nuorten maratonin juoksijoita. Siinä oli Joonas Rinne veti siinä kärkijuoksijan kanssa. Eli viimeinen lähtö. Kello 12 startannut. Tosiaan tänään päivällä koululaisten maraton. Noin 4000 juoksijaa, vaan 5000 osallistui. Hyvin liikuttaa koululaisia. Tänään on perjantai-päivän tapahtumaa tämä. Joo, ensimmäiset autokuvailut. Istun autossa matkalla tosiaan tuonne Palonkympille. Tuolla näkyy vähän Palon rantaraittia, kuinka hyvin, mutta sinne päin Lutakon aukiolta lähtee kuitenkin. Joo. Parkkihallista tulin tähän tapahtuma-areenalle. Kätevä jättää tätä auto parkkiin tuohon ja siitä laittaa kisakengätkin sitten jalkaa ennen juoksua. Kuvailen vähän fiiliksiä, mitä täällä näyttää. Kun mä nousin, kello on 7:20 tällä hetkellä, että 1,5 tunti vajaa aika lähtöä. Kyllä tuttuja, ei ainakaan hirveesti vielä näy. Käydä veskissä ja sitten keskittymään juoksuun. Kulmalankalle ainakin on äänessä tuttu selostaja. Pysykö 1000 juoksijaa kympille? Voi olla, että tulee niinkin paljon. Joo, en kuvaa juoksun aikana. Tuolla on tämmönen valotaulu. Pessaan seuraavaksi. Sen kameran päälle niin Tirokin hiljenee. Voisi sanoa, että juoksututtu tai kilpailukaveri vai pyöräilykaveri. Harri Paananen on juoksukaveri kanssa. Harrikin on vaikka juoksukaveri. Joo. Siihen kategoriaan. Riippuu tilanteesta. Joo, ihan uuden kameran sai. Hyvä! Tänään ja piti jotain käyttöön. Ei Tero vissiin, mä annan kameran sulle niin et kuvaa. Mitä? Jos mä annan kameran sulle niin kuvaatko kisan aikana? Mitä? Kuva. Mä en tiedä, onko sulla hommia. Joo. Ei tarvi, mä vien tän autoon sitten niin, kisan ajaksi. Joo. 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
täältä kisapaikalta raporttia. Juoksut juostu ja maaliin päästy. Ihan hyvä. 33.00 oli ilmeisesti oma aika. Se 33 oli se tavoite ja no, se meni siihen, mutta mielelläni olisin allekin juossut. Sitten toi ovikin. Se oli käytössä yksi juoksu. En pysynyt siinä Järvenpään Jarkon tai... Ja sitten oli toi Valte Hautala. Sitten oli Ahmad Arasgul, Lahden Ahkera ja sitten oli Niemisen Jaakko tosiaan. Ne karkas. Ne oli Andreas Pauko mua edellä pari kilsaa. Meni siitä ohi ja sitten yksin juoksin käytännössä loppumatkan. Olisiko ollut 16.20 eka vitonen, että vähän hyyty sitten toisella kierroksella. Että, tämmöstä. Täällä on Niemisen Jaakko, maratonmestari. Eikö mulla on hieno kamera? No on. Tää on kato GoPro 12. Onko se ihan ostossa? Joo, tuli tänään postissa. No sitä sieltä nyt testata. Niin. Mä oon ehkä Suomen ensimmäisiä, ketkä tän on saanut nimittäin. Tää oli niinku maailman ensiltä keskiviikkona vasta. Mm, no sai tänään perjantaina. Pistetään tosta vaikka valo päälle, kun mennään tonne ulos, niin saadaan parempaa kuvaa. Mutta joo, miten sun juoksu meni? No meni yllättävän hyvin, että vähän tuli riskillä lähdettyä siihen Jarkon peesiin ekalla kierroksella ja sitten toivon vaan, että kestän loppuun asti ja yllättävän hyvin sitten pystyi toisenkin kierroksen vetämään juurikaan vauhdin hyytymättä. No niin, joo. 32.18, että joo. Olin kyllä positiivisesti yllättynyt. Kyllä, kyllä. Näin juuri. Kyllä mäkin tyytyväinen, vaikka olisin mielelläni vähän lähempänä tullut. Ehkä ekaa tai tokaa kiekkaa, mutta ihan puolimaraton ajatellen varmaan ok tilanne tällä hetkellä. Olisiko? Kyllä. Me tästä uskaltaa lähteä ihan hyvää aikaa tavoittelemaan sitten Riikaa. No ei tässä kuin 2 viikkoa aikaa. Että... Palo se on. No ei puhuta ajoista, mutta... Shape will come. Niin, shape will come. Toivottavasti tämä vähän nostaisi kuntoa sitten siihen malliin, että... Olisi niinku hyvät juokset. Ja sitten Tiina. Se kunto noussut tässä kisalta siitä, mitä lähdettiin tuosta Uuraisilta. No joo, kyllä, totta. Tässä itsellä oli vähän se fiilis, että niinku jaksaa, mutta ei ole semmoista niinku kunnon puristusta vielä. Että 167, tämä oli keskisyke, että se saisi olla pari napsua korkeampi. Niin sitten olisi ehkä se maksimaalinen raasta. Oliko sulla? Joo, en tiedä, mä en tuohon rannemittaukseen itse niin luota, että en sitä pystynyt seuraamaan, mutta silleen fiiliksellä vaan vedin, että en juuri kilometriväliä aikaa seurannut. Oliko tunne kuitenkin, että niinku raastaa saa ja ihan niinku kunnolla? No joo, vikat 3 kilsaa, kun siinä tää Arasin selkä rupesi lähenemään, niin sitten sai siitä semmosen hyvän raivon päälle ja sain imettyä sen eron sitten kiinni satamaan tulossa ja pääsin jopa ohite sitten lopussa, niin kyllähän tää niinku se lämmitti mieltä. Joo, että se vaikka on pimeä, niin kuitenkin aika hyvin valaistu, tuuleton keli. Se tuloksen teko on ihan hyvä varmaankin. Oli ihan täydelliset olosuhteet, että niin. Ei ollut kyllä mitään valittamista sen suhteen. Ainoastaan, että kun toisella kierroksella tuli ohituksia niistä hitaamista, kun se oli 2-5 kilsan kierrosta, niin siinä oli vähän näukö tälle puolelle. Oli vähän edessä porukkaa ehkä. Kitellä oli semmonen ongelma. Joo, kyllä siinä kun ei sitä johtopyörää ole tietysti sitten kuvaan kärjelle, niin siihen sai sitten kyllä uutaa tietää, että joo, sitten kuulis väistää. Että kyllä, kyllä. Ja monella tietysti kun on kuulokkeet korvilla, niin sitten ei välttämättä senkään vertaa kuule. Joo, isä muuten voitti Valpe Hautala, yritti Vanseen Henrin reittiin, että 31.20 noin, mutta jäi kyllä siitä. En tiedä paljonko sitten oli sillä aika. Joo, se ensimmäisen kierroksen väliajan kuuli, että oli niinku sekunnin edellä jopa. Joo, kyllä näin. Se tuli vielä hyvää vauhtia, mutta olisiko siinäkin sitten vähän hyytynyt siihen toisella kierroksella sitten, että joo, 31.5 tai jotakin suunnilleen.
No, rapsa päättyy tähän kovalaan tuossa. Jos mennään vähän katselemaan tuota muitten juoksua, niin näkyy vähän tunnelmaa. Otetaan sinne tota vähän Kuokkalan siltaa. Sataman viilua. Sitten tuota, tuolla on tuota sataman aluetta. Katsotaan, mikä tässä on tää kuvanvakaaja tällä hetkellä. Tässä on se joku hypersmooth. Pitäisi saada itse erikseen vielä laittaa, mutta tää on se perusasetus, mikä on kamerassa. Niin katsotaan, miten hyvin toimii. Tuntiin niin sitten. Hyvä Tea! Hyvä Tea! Hyvä, hyvä! Poros kello on, meneekö 50 minuuttia? Katsotaan sulla, mutta kello 55 on nyt. Joo, 55. Joo. Tän näkyy juoksijoita pitkänä letkana. Näitä nauhoja tai tämmösiä valoja annettiin osallistujille, niin täällä vähän loistaa myös. Hei, hei, hei! Esa Kailajärvi tällä kannustaa. Kisa on kolmas ja neljäs. Kiitos kannustuksesta. Kiitos kannustuksesta. Aras jäi taas. Niin, niin. Huomenna nähdään. Moro. Täällä on tuota yliopisto Agora. Käännän kohta takaisinpäin. Tuota. Juoksijoita näkyy tulla edellä. Eli alla. Hyvä, hyvä. Sarja naiset 19. Ihan diamantti. Joo, aina ajakarin. Okei, on kympi. Mitarit jaettu. Jaakko kolmantena. Tuolla tosiaan naurintulijoiden ryhmi tää. Tunnin verran mennyt aikaa. 6.47. Hienot on liekit. Niin kuin näkyy. Kakkossia. Kuitenkin puitteet. Ja hienot. 4 kilsaa tuli loppuverryttelyä tehtyä tähän näin. Tuolla on tuota naisten. Pronssia, kolmassia. Jotakin en tiedä. Maalituliota joo. Tunti 90 aikaa. Jaakko saa sen Jukka Palmin tästä. 38.06. Kotiin viemisiksi. Voit käydä sen ottamassa sieltä vai? Mä otan täällä. Ja nyt illan viimeiset ja kenties komeimmat tuulakukset. Tällekin teijä. Toinen on tää. Yhden diamaratin. Valon. Valon kymppi. Risto Hiltunen. Aivan oikein yhden määräinen energia on jätetty reitille. Valmentaja Anterokin täällä näin. Oletko tyytyväinen valmennettavien? No kyllä, se oli ihan hyvä juoksu molemmilta tänään. Kyllä, ihan tyytyväinen olen. Kannatti tulla kannattaa. Kyllä, tää oli ihan hyvä veto. No, lähdetään sitten reilun 2 viikon päästä no, sinne ulkomaille. Toivotaan onnistumista sielläkin. Toivotaan sitten. Toivotaan niin. Vielä. Mutta tiistaina jatketaan, että onnistuttaisiin sielläkin. Joo, ja huomenna tota maratonpäivä. No niin. Toimittajan tehtäviä no niin. Hoitele sinä niitä. Joo. Selvä. Vähän varoitettu. Jaakko sai sen Jukka Palmon tossa. Joo, tosiaan huomenna. Huomenna kuvaillaan sitten. Huomenna kuvaillaan, kun on toimitsijan tehtäviä, niin tällä tai toisella kameralla. Ja muistutetaan. Lutakon aukio. Nyt on sitten lauantai-päivä. Palonkympin jälkeinen lauantai. Niin kuin näkyy, niin keli on muuttunut kyllä aika paljon. Kohtuu lämmin on ehkä semmoinen plus 14 kuitenkin vielä, että tarkenee. Mutta tuota märkää on ja maraton lähtee. Se ei kello näy, mutta vajaan 1.5 tunnin päästä. Tässä tuota lähtöalueella vähän odottelee. En tiedä, saanko jonkun liivin vielä päälle. Alhisen Jaakko tuota kohta antaa ohjeita, mutta 1.5 tuntia maratonin lähtöön ja pyöräilen siinä kärkijuoksijan edellä, kuka se sitten onkaan. Katsotaas. Onko tänä vuonna kärkipyöräille liiviä erikseen vai? Ei tarvi.
tällä, mulla on kirkas paita tää, niin tällä mennään. Se näkyy hyvin. Niin, niin, näin just. Ollaanko aikataulussa? Ollaan aikataulussa. Ollaan. Niin, niin. Tässä mä katsoin, että ei ollut vielä kilometrimerkkejä viimeisille kilometrille, kerrettiin laittaa. Ei ollut laittamassa. 40-41 oli vielä tota. Mä tulin tuota Halssilasta, niin tulee kiire pojilla, mutta on se ennenkin 12 mennessä. Kilo kilsat tullut kohilleen. Täällä tota lähtijät. Työtä kyllä pitäis paina harkia taas. Taisuttele muutama kerta puolelta toiselle. Vielä ennen tuota lähtötilanne. 3 minuuttia lähteen aikaa. Maratonarit tuolta tota tulee. Tulee tuohon tuosta lähtöviivalle. En tiedä ketä kovia siellä tosiaan on tällä kertaa, mutta tota, kärkipyöräilijä hommia. Kärjällä tuosta kohta. Pari minuuttia lähtöön. Tää on kohta tuonne tota. Ja näin Finlandia hymni kajahti ensimmäistä kertaa tänä päivänä. Ja sitten vielä tuo sokerina pojalla oleva jänis, eli Lajärven ankkuriohjelma Antti Ihomäki on haluttu lähtemään sinne Eurolle. Ja siellä Antti sitten kyselee, että mitä vauhtia halutaan. Jos se haluaa 2,5 tunnin vauhtia, Antti vetää sitä. Jos se haluaa 3 tunnin vauhtia, Antti vetää sitä. Eli keulassa menee Ihomäki jänisenä. Toivottavaa vauhtia. Ja näin alkaa lähestymään startti 5, 4, 3, 2, 1, start! Ja näin maratonin reilu 400 juoksija lähtee täysmaratonille Finlandia maratonilla 2023. 4 kertaa kierretään Jyväsjärvi, saadaan tuo täysin virallinen maratonmatka täyteen. Oletko Toni Myllylä vai? Oletko Toni Myllylä? Ja. Ei oo, sun nimi Toni Myllylä. Ei oo. Okei. Okay. Tää pyöräntäjä edellä. Ihan mä en Antti siinä ainakin oo. Mennään sitten rauhassa, kun ei ollut juttu kielellä. Pidetään se sopiva keula. Et saa tota toi Toni Myllylä juomansa. Sai joo, kyllä. Kärki tulee. Kärki tulee hyvin. Hyvin meni juotto. Hyvä väppä. Niin, työmies nousu numero 2 edessä, eli Äijälänsalmen silta. Tää on kohtuu terävä nousu, mutta tota, menee vielä. Toni Myllylä tosiaan ja Antti Ihamäki kärkikaksikkona Finlandia maratoni 2023 vuosi kerrassa. Täällä on rummuttajia ja mitäs kaikkea täällä on.
Hyvä, hyvä pojat. Vitonen, että ihan niinku muutamien sekuntien sisällä vitoset ollut tähän asti. Tosi tasasta vauhtia. 20 on siinä. Himpun päälle 1.16 menee puoli matka, mutta hyvä tasainen vauhti, hyvä veto on ollut. Ja nyt siellä myös sitten Antti Hartikaisen aika tulee tuonne ennakkopisteeseen. Ja näin etupyöräilijä tulee, Miikka Takala tekee tärkeää työtä ja siinä sitten juoksee 182 ja Antti Ihame. Puolimatta takaa. Ja siitä lähtää väliaika. 1.16.20. Hyvä, hyvä. Eli 1.16.24. 2.33. Aina tullaan ohi. Hyvä, hyvä. Mulla on helppo. Sieltä tulee Toni Myllylä. Kaps niistä tulee tossa ihan kohta. Tuliko se tossa? Siinä on juotto. Meni vessaan Antti. Meni vessaan joo. Hyvä, hyvä. On ero tullut toiseen. Hyvä, hyvä. Täältä tulee kärkimaratonari vasemman kautta ohi. Siinä on vähän terävempi mäki noustavaksi. Neljä viisisarjan kolmosena ja Hirve Sipola naiset 45-sarjan nelosena. Siinä käy muuten bronssitaisto kuumimmillaan naiset 45-sarjassa. Ja sitten tulee kolmannen kierroksen väliaikapisteeseen juoksija 182. Siitä napsahtaa väliaika 1.55.34 ja nyt juoksija 182 tekee siinä kärkipyöräilijän perässä yksin taivalta. Ja 1.55.34 on tuo. Hyvin menee, hyvä hyvä, vika kiekka. Ei ole paljon enää. Vähän tilannepäivitystä. Viimeisellä kierroksella 30 kilsaa ja juostuna Alban tässä paikkeilla tällä hetkellä. Ihamäen Antti tuossa edellisellä kierroksella jo 20 jälkeen valitteli vatsaa ja sanoi, että pitää mennä veskiin. Antti pitikin reininä juosta tätä, mutta niin vähän ehkä pitemmän matkaa kuin se 20. Se 18.20 viiden kilsan pätkiä nyt tullut. Ehkä 10 sekkaa tippunut 5 kilometrillä, mutta hyvin tulee edelleenkin. Ihan vahvan näköistä menoa. Hyvä, hyvä. Viimeistä kertaa tosiaan täällä Alballa. Hyvä, hienosti. Vielä niin. Maratonari hyvällä fiiliksellä ennätysvauhdissa. Sain kuulla 2.37 ennätys, se on kyllä siinä ja siinä realistinen. Kovasti pitää vielä töitä tehdä puolisen tuntia. Hyvä, hyvä. Viljelmillä viljellään Kuokkalan pellolla. Onko se jopa maissia istutettu tuohon? Taitaa olla. Mielenkiintoinen näky. Täällä juoksija juoksee. Hyvä, hyvä. Hyvin tulee. Tuolla on Äijälä on tuolla.
Äijälän asuntomessualue ja tuolla sitten keskusta. Väivää! Rumpuryhmäkin siellä soittaa. Saattaa tulla ennätys Toni Myllylälle. 237 ilmeisesti on. Miten mainitsinko jo äsken, mutta hyvässä vauhdissa. Tulee, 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 tulee! Tulee, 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 puristaa, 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 puristaa! Tulee, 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 tulee! Minuutti jäljellä! Tulee, tulee! Paina, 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 paina! 237 menee rikki! Hyvä, hyvä! 237 alittuu, hyvä, hyvä! Loppuun asti vaan! Tulee, tulee, hyvä, hyvä! Myllylään tässä ja sieltä Miika takana tuo Toni Myllylän maalialueelle Kajaanin kipinän. Toni Myllylä aluksi ensin, Paamu juoksi ja Salainen juoksi ja nyt tiedetään kuka mies on. Toni Myllylä, Kajaanin kipinä, Finlandia Maratonin 2023 voittaja. 2.37 kohta tulee tuo virallinen loppuaika. 2.37.04. Eli siinähän Toni Myllylä tekee oman henkilökohtaisen ennätyksensä, paranee 2 vuotta sitten täällä Jyväskylässä juostu aika noin 45 sekuntia. No niin, sehän oli. Toni Myllylä Kajaanin kipinä on kiinnostava juoksu. Voiton. No niin, vinkit pyörii. Ja naisen sarjan kärjessä juostu Taino Puljukka. X-Triathlon Lahti on käynyt tuolla viimeisen kierroksen puoliväli. Ja puolimaratonilta Miika Tervo. Tervoakin on oikein hauska tuo seuraterapeutti Tervo kuljettu osasto.